Huomenta päivää. Joo, siihen se turnas. Suomella sen todennäköisesti pietti, mutta ei tarvi kyllä häpeitä eilistä peliä Suomen, että kyllä pelasi hyvin. Hyvin, että jos ei Ruotsi maalivahti olisi ollut noin hyvin tuommoisessa Henkke tuommoisessa liekeessä, niin Ruotsi olisi kyllä hävinnyt sen pelin. Suomihan sitä pelillisesti kyllä vei. Vei, mutta tiukka oli taisto, mutta ei riittänyt. Se kyllä napsi se maalivahti kaiken. Kaiken mitä oli otettavissa, että ei auttanut. Mutta ei sinä hätää, kun sinällä hätti, että kun näki nyt kuitenkin, että kyllä sieltä löytyy sitä taistelua ja tahtoa ja taitoa. Paljon on nuoria, että muutama vuosi kun mennään eteenpäin. Että ensi World Cupissa, niin uskon, että on parempi tilanne. Ja eikä se nyt loppuisi, jos miettii ruotsiakin, niin Ruotsikin on hyvin pitkälti niin yhden kentän varassa. Ja kyllä ne on ne Sedinin veljekset, jotka siellä niin kuin se kenttä, joka siellä niin kuin sopii ottaa aikaa. Että ja pakisto on Ruotsilla hyvää, mutta ei Ruotsilla minun mielestä on niin paljon niin kuin tulevaisuuden tähtiä niin kuin Suomella. Meillä on lainetta Ahho Puljujärve. Mikä se on sitä Ruotsin piästä sitten? Mikä se on se nuorkaveri, joka pelaa Ruotsissa? Kun se sekki 7-18, mutta siellä on kansan luppuva pelloja. Ajan kansan vaan kun ne tuosta kehittyy. Niin. Ja minun mielestä itse asiassa, nyt kun on seurannut tuota, niin Puljujärvi on Puljujärvistä tullut kovempi pelimies kuin Laineesta. Mitä on nyt tuota harjoituspeliä, mitä se on tuolla Pohjois-Amerikassa pelannut, niin kyllä se vaan niinku, se on kokonaisvaltaisempi pelloja. Laineestahan nyt puhutaan, eihän sitä nyt puhuta mitään muuta nyt kuin sitä laukkauksesta, mutta Puljujärvi on joka osa-alueella hyvä. Se on pelin tekijä. Mutta eipä niistä sen enempää. Olipa miten oli. Turnaus päättyi siihen. Onhan siinä nyt ei ottaa pieniä teoreettisia mahdollisuuksia, jos ne pelloo niin ja näin, mutta kyllä minä uskon, että se on nyt siinä. Siinä se homma. Joo. Tänä päivänä itse asiassa vappaa päivä, kun minä sain vaihtoa. Vaihto, että minä menen lauantaina töihin, niin tämän päivän vaihon sitten siihen lauantaihin. Niin. Ja näin nikkästi. Nyt minä kuvaan itse asiassa järkkärillä. Järkkärillä tos kuvailen ja tänne mulle pitäisi tulla tosiaan niitä spintu- vai rakennustarvikkeita, niin piässä vien tämän uusia karvapallerota. Itse asiassa minä vien uusia tuossa ja sitten minä lähden tuossa lammelle. Lammelle koettelemaan. No niin. Täälläkö sitä kiimassa taas uistaa? Niin sinne lammalle menee. On näissä pari kertaa toki iso, on sitä 3-kiloinen siltä lammelta, mutta siitä on 10 vuotta sitten tosiaan niin 3 suurhaakkeen suotu. Se on silloin niin ollut niin umpena, niin sehän on ennen ollut yhdistynyt järve. Siksi siinä on niitä isoja kaloja. Mä otan Reaperin mukaan tänne, kun siinä on yksi kohta, minä katsoin tuosta karttaohjelmasta, niin siinä on 1,5 metri syvään koko lammessa. Se ei ole kovin iso ja se lampi. Niin siitä 7,5 metriä ja sitten siitä heti niin alkaa semmoinen sivuilla mennä niin 3 metriä. Niin ne on ne suurhaavet saatu siitä kummaltakin sivulta. Eli se on just siinä syvään, että mistä se alkaa niin reunalta. Niin pitää vähän kahteilla ensin deeperille, että mitä siellä näkyy ja spintupeilla vähän sitä syvänteen reunaa pommittoo. Antoo mennä ihan pohjanko ja vähän siitä pommittoo ja katella, että mitä siitä irtoisiko siltä mitään. Ja näin pois päin. Ei tässä tämän kummasempia. Pientä päivitystä. Pokkarikameralla ja tällähän sitä on kuvattu. Kuvattu kanssa aika paljon tällä kamerilla.
välillä tälläkin, että ei pelkästään kännykkä. Tässähän nyt on paljon parempi laatu kuin kännykkäkamerassa, että jäänestä lähti. Mutta katsellaan tuossa myöhemmin lisää, tuleeko. Kyllä se menee varmaan kuvailen tuossa sidonta, perhonsidontavideo sun muuta. Nä. Hei! Kyllä minä tiin siellä, kato niin sisällä nyt, niin Pamela on kiimassa. Se lähtee tänään tuonne mun maalle toiseen paikkaan vähän aikaa, kun sillä on se kiima. Niin näillä ei ole vielä ne männyä semmonen ehkä 4-5 viikkoa ennen kuin ruppee ne kapselit vaikuttamaan tuolla, niin sitten loppuu kiimat kyllä siihen. Ja tämä on niinku tosi se on koko ajan tätä vinkumista ja siellä on kiimassa narttu tuolla, niin nartulla verta tullut pyllystä sun muuta, niin nämä on niin ärsyttäviä kavereita, kun tämmöistä ulinata. Hei! Nyt munat piiloja, hei hei. Ja niin, se on näihin kuvia tunnelmaa.